Ne kaikki vauvat oli niin samannäköisiä. Eihän meistä tiedetä vielä kunnolla, miltä juniori näyttää. Poika veti niin nopeasti pois. Se oli niin pelottavan hiljaa. Entä jos se... Shhh. Meidän poika on taistelija. Se selviää ihan varmasti. Se oli niin pieni. Eikä sillä ole edes voimia. On sillä voimia. Usko mua. Sillä on semmosia vauvan supervoimia. Tulisitteko mun mukaan? Onneksi olkoon. Kiitos. Hei, ja pian mä lähden lomalle. Enkä malta odottaa, että saa soittaa Helenalle suruvalittelut, kuinka hänen lapsensa syntyi kuolleena. Sä oot päässyt sun tavoitteeseen. Enää pari pientä askelta ja se on siinä. No niiden nyt ei pitäisi tuntua enää yhtään missään. Mä oon niin kyllästynyt tähän vauvarumpaan. No en yhtään ihmettele. Onhan tätä kestänytkin. Luojan kiitos, mä pääsen kohta tästä vatsasta eroon kokonaan. Ja sitten mä saan nauttia taas viiniäkin vapaasti. Ja mä pääsen muuttamaan mun omaan kotiin. Hei, kiitos sulle ihan älyttömästi tuesta. Mä en olisi ikinä selvinnyt tästä ilman sun ammattitaitoisia neuvoja. Mä autan mielelläni asioissa, joissa mä oon hyvä. Ja hienostihan säkin oot pelannut. Oon ylpeä itsestäsi. No, niin mä oonkin. Ai, tulitko säkin todistamaan, kun majatalo lopultakin siirtyy mulle? Lopeta jo toi esitys. Älä suotta istu. Mulla on tässä kaikki paperit valmiina. Hyvä. Seura, kun ei täällä olekaan kovin tasokasta. Tässä. Ole hyvä. Lentoliput. Mitä hemmettiä? Mitäs mä vähän selvennän? Mitä sä oikein teet? Et koske muun! Mitä sä kehtasit tehdä tän mulle ja mutsille? Olohuoneessa on sun tavarat. Ota ne ja lentolippu ja häivy meidän elämästä. Lopullisesti. Tässä on teidän poikanne. Katsopas, ketkä tulivat sinua katsomaan. Onko meidän vauvalla kaikki hyvin? Kyllä. Poika vaikuttaa varsin virkeältä. Ja sydänäänet ja veriarvotkin ovat ihan kohdillaan. Te pääsette jo tänään koko perhe yhdessä osastollenne. Mä sanoin, että se on taistelija. Sä oot maailman kaunein pieni asia. Haluatteko ottaa pojan syliin? Onko se mahdollista? Totta kai. Pitäähän pienen päästä tutustumaan vanhempiinsa, kun teidät niin epäreilusti heti synnytyksessä erotettiin. Kumpi ensin? Mä... Oi, se on niin pieni. Rauhassa vaan. Isin poika. Tervetuloa maailmaan. Sun show on nyt ohi. Pano helvettiin täältä. Muuten mä soitan poliisit ja hoidan sut lukkojen taakse. Huijari! Ihan mitä vaan. Mä teitä tarvitsen. No mitä nyt taas? Mitä musta tuntuu, että mulla supistaa? No niin, nyt tää esittäminen saa riittää. Mitä mulle tapahtuu? Pakko olla joku painajainen. Tässä nyt taitaa olla tosi kyseessä. Lapsivesi tuli jo. Meidän täytyy lähteä sairaalaan. Ei!
Hae auto oven eteellä. Isabella synnyttää. Synnyttää. Ihan oikein lapsi. Ilmeisesti. Mä en käsitä, miten sä tämänkin järjestit. Syytä vaan ittees. Sä se mut paksuks panit. Siinä se nyt tuhisee tyytyväisenä. Pikku paketti. Mä en olisi kyllä osannut kuvitellakaan, minkälaista on pitää omaa lasta sylissä. Sä oot Cindy tehnyt musta maailman onnellisimman miehen. Entä Jenni? Sun on pakko selvittää asiat sen kanssa. Älä huoli. Mä hoidan kaiken. Viekää mut takaisin kotiin. Mä en suostu synnyttämään tätä lasta. Isabella, haluut sä, että mä tuun mukaan synnytykseen? Onko sun mielestä nyt oikea aika vitsailuun? Tää on ihan tarpeeksi kamalaa muutenkin. Minä olen kätilö Hilkka Muhonen. Lähdetään heti synnytyssaliin, niin saat sitten kivunlievitystä. Miksi mä rangaistaan jo toistamiseen? Ensimmäinen lapsikin oli täysvahinko. Sinä olet varmaankin lapsen isä, Ehkä. mutta tulet kuitenkin mukaan synnytykseen äidin tueksi. No en minä tiedä. Haluatko, että mä tuun sinne mukaan? Joo. Joo, mä tuun sit mukaan. Missä Isabella? Synnytyssalissa. Tässä on tapahtunut vähän kaikenlaista. Isabella teeskenteli olevansa raskaana, huijatakseen muuta Amandan. Ja alkoikin sitten oikeasti synnyttää. Mitä? Synnytys on justiin käynnissä. Sebastian on siellä Isabellan tukena. Mitä se sinne mukaan tunki? Koska se on lapsen isä. Tai niin Isabella ainakin kovasti väittää. Sä et varmaan edes halua nähdä mua. Mä oon tosi pahoillani. Siitä, että sä ajoit mut pois sairaalasta vai siitä, että sä suutelit Cindyä? Kaikesta. Mä olin vaan niin sekaisin, kun mä en tiennyt, että selviääkö mun poika vai ei. Mutta en mä silti olisi saanut käyttäytyä niin idioottimaisesti sua kohtaan. Anteeksi. Tää vauva ja isäksi tuleminen, ne on pannut mun elämäni ihan uusiksi. Mä tiedän. Me selvitään tästä kaikesta yhdessä. Mä en enää voi olla sun kanssa. Mä oon rakastunut Cindyin. Jenni. Vain ulos. Mene. No, miten meni? Hyvin. Isabella jäi vähän lepäämään, mutta tällainen sieltä sitten tuli. Poika. Onneksi olkoon. Onko tuo nyt mukaan sit sun? No ilmeisesti. No, minä kehottaisin suhtautumaan Isabellan väitteisiin vähän varauksella, kun sehän valehteli koko raskauden. No se suostui isyystestiin. Mutta ehkä tää tosiaan on mun poika. Mitä sä siinä nukut? Mutsi hei, haloo. Oot sä ollut siinä koko yön?
Siltä näyttää. Mä menen viemään näitä pari paikkaa. On tää nyt vähän säälittävää, että mä en kestä vaan odottaa, että poliisit pääsee Katariinan jäljelle. Hei, mikä sulla on? Ossi jätti mut. Mitä? Se rakastaakin Cindyä. Mä arvasin, että niillä on jotain sutina. Ja nyt niillä on pikkuperhe. Ossi vaan kylmästi ilmoitti, ettei se halukkaan enää olla mun kanssa. No aika törkeet. Se on ihan seonnut sen vauvasakkaan. Meissä vaan. No en mä halua jättää sua yksin. Katariina pitää löytyä. Se on tärkeintä. Mut se on varmaa, että sä pärjäät. Äläkä hei murehdi sen Urpon takia. Se ei todellakaan ole sun arvonnut. Miten sä voit olla tietämättä paksun? Ehkä tää on universumin kosto siitä, että mä teeskentelin olevani raskaana. Kai sitä nyt tajuu, jos olisi kidimahassa. Ehkä mä olen jonkinlainen erityistapaus. Sitä paitsi se kätilö sanoi, että tällaista voi sattua aina silloin tällöin. Ja ilmeisesti mä olen vaan kieltänyt itseltäni koko asian. Miten sä voit? No 2 lapsen synnyttäneenä tiedät varmaan kysymättäkin. Mä menen käymään kanttiinissa. Haluatko jotain? Ei kiitos, mä en ole sairaalaruoan suurin ystävä. No mutta, mitä sitten täällä? Tulitteko vielä kyseenalaistamaan mun sanojeni siitä, että lapsi tosiaan on Sebastianin? Etköhän sä itse ole suurin syypää siihen, että sun sanassa ei voi aina luottaa? No isänsä poika ainakin selvästi on tullut. Piilossa monta kuukautta eikä ilmoita itsestään mitään. Anteeksi. Minulla olisi nyt isyystestin tulokset. Voinko kertoa tässä kaikkien kuulen? Anna palaa vaan. Vauva on sinun. Olipa yllätys. Ihana uutinen. Onneksi olkoon. Tästä tuli faija. Toistamiseen. Nuku vaan. Minä tässä. Puhuit Jennin kanssa. Mä jätin sen. Oot sä nyt ihan varma tästä? Et sä vaan ole tehnyt päätöstä liian nopeasti. Tää oli jo tarpeeksi vaikeeta. Turasta oli pitkittää. Oi Jenni rakka. Parempi näin. Jenninkin kannalta. Mä haluan olla sun ja vauvan kanssa. Mä taidan olla rakastunut suhun. Niin mäkin suu.